Matti, kerro missä mä oon ollut tänään. Pelaamassa jääkiekkoa. Kyllä. Ja on kyllä sen mukaan valittanut. Pojilla meinis mennä jo hermosia, kun mä en oo nyt, kun mä oon ollut 10 minuuttia tässä, niin mä en oo mitään muuta sanonut kuin mulla on kohkea kipienä. Mutta on kovaa hommaa, Ei kyllä, tuo on kyllä melkoista hommaa tuo jääkiekko. Ja yksi vielä semmonen juttu, että mä olin siinä niin serkkupoika Jyrki, niin tultiin keskialueella näin vastakkain. Se on Jyrki on mua vähän isompi kaveri, niin se huusi mulle, niin mä lensin seljälle ja löin pääjää. Mutta ei nyt aivan kuitenkaan niin onneksi kipiäkään. Kerrotaan mitä täällä tehdään, eli meillähän on tosiaan autot on siinä. Ja me otetaan tiimikuva. Meillä ei ole tiimikuvaa oikeasti otettu. Me ollaan monta kertaa itse asiassa Puolan kisahan meillä oli kalenterinsa ylös, kaikilla oli kerrottu ja minkälainen tiimikuva tuli? No ei minkäänlainen. No nyt me otetaan kuitenkin, me halutaan verkkosivuille saada, että meillä on semmonen hyvä kuva. On se nyt muutenkin, kun ei oo, niin saadaan semmonen kuva. Ja nyt kaikki ei oo täällä, eli Ville, Viljami, Panu, kuka muu? Niin, Nuutinen on täällä käymässä. Niin, ei ole vielä täällä, niin ruvettiin nyt kuitenkin tekemään hommia. Mitä Markku teki? Mä hiristin pääruuvin. Joo. Mihin sä sitä tarvitset? Mä tarvin tonne Teijon kanssa tonne. Mitä te teet? Antaa noita kylyykiä, niittimuttereita. Niittimutteria. Nyt sä saat Teijo porata. Minkä? Äsken ei saanut. Nää on nyt IP-llä kiinni, niin nyt vähän... Kato, kun oli terässä. No niin, nyt otetaan irti. Otetaan pois. Miten se otanko tuo helma käyttää? Eikä juu. Ei. Otanko vitosen vai kutosen? Ikkuman joutta käyttää irti. Onko näin? Joo. Aika hyvä. Lähteekö sekä vetää sen? Tuo lista on tuolta. Kato, siellä oli ruu. Mistä tämä on kiinni? Onko tämä mistä? Onko sillä helmaa? Aika jymiksi se on. No niin. Se oli siellä välissä. Mä suoristan vähän tiivistä pintaa, kun mikä oli vesipumppu siis on kyseessä. Mikä oli tähän hitsannut yhden lähön, niin tähän oli tullut vähän patti. Oliko pattinperiä? Oli vähän patti. Nyt on aika hyvä. Jännä nähdä, että pitääkö. Niin onkin. Mikä on Knuutisen tuomio? Tämä on ihan hyvä. Siellä kun avaat sen, Ihan niin hyvä. lukee siellä, että mikä sulla on. Eikä tuota tarvitse enää. Mä uskon, että sinä on mitään ongelmaa. Onhan pinneitä sen verran tasaan. Se on hyvä. Se on hyvä. Siinä ei voi käydä. Ainut mikä pitää. Ja arveli. Niin mä arvelin. Mä ainakin tiesin, että siinä käy. Hoppaa. Sua ääntä pitää tossa. Mikä on ite niin konna, että tää ei sillä hoksaa heti. Jos se oikein keskittynyt olisi. Tää on 7. Otetaan joku hyvä hetki. Joo. No niin, kohtaan kuijuppaa. Etkä tuu sen teipin. Mitä? Nyt menet tonne Mikaan tykö. En mä nyt sulle sitä. Noniin. Se olisi ollut parempi, kun sitä olisi katkossa. Mitä te teette? Mitä me tehdään? Kai se taas tietää mitä me tehdään. Pikka. Siinä Kyseenalainen kolme. tässä tietää, että katokko vetää istukan kiinni. Niin tietää, että on joskus vähän sutannut tääkin. Niin ja tää on samanlainen. Tääkinhän pyörii läpi. No niin. Ei noin isoa terää voi kyllä pyöriä. Kyllä! Et sä kaaput Ei tänne. voi. On se ovella Tomas. Pienikin. No niin, kokeillaanko ruuata ruuella kiinni? Sitten se, sitten näin. Ajatus.
Miksi sulla on teippiä selässä? Mulla. Onko mullakin? Miksi sulla? Onko mullakin? Mitä sulla lukee? Seuraavaksi nasta tuolla. Tollu. Kamera kärällä. Se katsoo. Sehän on tuossa. Se on siinä. Jokas takaapi on. Kyllä. Eikä tehdä liian isoa heti. Tää on kirurgiset toimenpiteet. Tää on tarkkaa. Imurinkaan tehdään homma. Miten valotus toimii? Ihan hyvin. Kauheako imettää? Se tipahti se nakki tuonne toiselle puolelle. Sä pitää sitä. Nyt, kato. Niin. Mara on niin hyvä hitsari, että osuu saumaan tuossa, niin osuu hyvää saumaan just. Ei hitsasitko se? Hyvää pojaa. Tää minä. Hyvää Mara. Onko sulla niittimutteri hässäkät siinä valmiina? On tää kaikenlaista Hässäkkä. Kuvaakkaa ne äkkiä. Löysäppä Matti vielä sieltä. Ei se No. Yli pultin Sitä verran on pieni. käännetty No, pieleen. mutta ei sitä voi noin kääntää sinne. Miksei? No Mitä ei se se- edelleenkään kohdalla. Onhaa. Pakkohan se olla, kun tuli äsken Niin. tuosta läpi poraa. Laitan kyllä tämän kiinni. Niin tämä Mutta ei se oo. Nythän se on ihan liki. tuli hirviä. Ei sitä voi... Ei sitä voi nuinkaan laittaa. Ootan. Et sä oo kesken kaiken ruveta käänteleen peltejä, jos ne on mitään. Onko siinä? Mistä te ootte poraannut? Täältäkö te ootte poraannut se? Mitä? Joo, täälläkin on reijät muuta kuin laittaa. Se on Jokke nyt väännellyt tuota peltiä, niin eikä se nyt meillä passaa. Pelti vennykö sitä väännellyt? Niin, täälläkin on muuta kuin laittaa. Kato. Onko me teidän Hei, kanssa kato. laitetaan? Tämä ei ole nyt yhtään niinkö... Tämä kato. Tää on rakoa täällä prikaan välissä. Joo, mutta Se ei ei nyt sitä- kiristä sitä oikein. Se ei oo paikalla. Se lipsuu. Näetkö Se ei oo, niin se niittimutteri ei oo kiinni. Mitä ei oo kiinni? Onko sitä edes puristettu? On. Se ei vaan lähtenyt vielä edes veteleen kiinni. No eikö näetkö, se on ihan killissä. Ei se voi purra, jos se on killissä se puu. Lisää kiinni. Porra, hyvä. Ei se kato lähtenyt edes vielä. Se on Jokke vääntänyt sen pellin niin syvälle. Niin. Eihän se voi lähteä. Sä väänsit sen äsken takaisin siihen, mistä tein poraan. Kun sä oot väännellyt sitä nyt. Joo, sehän näkee heti. Oi hyvät pojat. Ei tuo on mahdollista. Vitsikö mä Sä tulit kameraan? Sä tulit väänteleen peltejä ja sitten tulit tuon kameran kanssa vielä hei. Mara, laitahan ruuvi paikalle, niin laitetaan kotiin. Nyt lähtee iltaa silitykset tekemään, että sä nyt kyllä et saa olla. Lähdetään muihin kylyykin. Poraatta nyt reijän siihen alle tuohon. Porra vähän aleva. Sehän hulluinta oisko, se on kyllä kohdallaan, mutta kun sä oot Ei se vääntänyt oo sen kohdallaan. pellin. Vähän alas. Vähän. Älä väännä sitä peltiä, kun se menee. Jokke tulee Teekö tänne sä ja mitä? vääntää peltiä. Nyt kun se kirraa tuohon, niin se vääntää sen pelliin oikein, niin kuin sen kuuluu olla. Siihen mihin mä väänsin sen käsiin. Vääntelee. Siihen mihin mä väänsin sen käsiin. Niin se tehtiin semmonen esijännitys. Oi hyvät pojat. Miten tämä alempi reikä passaa? Nyt lähdetään kahvaan. Että te lähde mihinkään. Tänään
Mehän kyllä päätetään mihin me Se on muuten semmonen homma, että mä laitan kahvihuoneen oven kiinni. Kahvia ei juo, tää on ollut vartin. kahvia tuolla. Kyllä tulee hyvä tiimikuva, kun on niin hyvä tämä yhteisö. Kyllä me lähetään. Ei montaa tiimiläistä enää ole. Ei oo No niin, ota nyt pois se. Miten? Pärrytä nyt. Mikä tässä muuttuu? Meillä meni toinen muuten, kun laitteli ruuja. No me saatiin olla kahden tänään rauhassa. Tämä tuli tähän sekoittaan tämän pakan niin. Sen jälkeen hyvin pyöri. Tää tuli liian monta settaa pattiumaa. Se oli hyvä. Kaikki tämmöinen, mikä me tehtiin itse. Tää ei puristettu tarpeeksi. Katoppa, kun täällä istuu kaikki niinkö. Kyllä mä sanon. Joo, omassa. Sä luulet, että se on ihan ok. Elikkä mä saan tehdä tähän saman muutoksen ja sinne merkitään. Mitähän sitä sitten, kun ei kahvillekaan saa mennä? Täytyy varmaan kohdata ongelmat. Ei pääse karkkaankaan. Mäpä tuun käymään sitten, kun teillä on ratkaisu löytynyt. Kyllä ne oli kiinni jo kaikki, mutta tuossa pyöri läpi, niin se tässä pois. Joko ratkaisu on löytynyt? Ei oo. Porakonen. Eikö sen poraa? Rasiapora. Rasiapora. Pikku reikäsi. Tiesin kyllä. Kyllä 30-sellä, niin sen niin on vähän pelivarmaa. Paras se kantapois. Ei. Kyllä. Ainut ratkaisu. Rikkaa ei saa ajoittaa, niitä on niin vähän, että... Aivan mahdoton. Puhaa siinä. Häh? Itse möhölinyt sen. Niin nää oo. Kuka sen puristi? Ei sitä, se on kato, Se pyörii. se pyörii se rikka. Yhtään. Kukahan se kovin idiootti on, joka nämä kaikki on palakannut? Pyöritä sä, niin mä katon. Joo. Mulla ja Matilla käytiin, kun mä oon oma niinku rasva. Se on rasva. Niinhän se on. Jos sä tuota kahvaa Ei mä en. teennäisesti. Täällä oli kahvaa. Oli. Häh? Mennäänkö tiukaksi? Niin on, me vaihdetaan kohta teidän. Se levähtää nyt. Onks sä? Joo, mä Joo. Alkaa vähän jo tiukka. Ei, anna mennä vielä. Ei se vedä. Eikö vielä? Eikö vielä? Ei, alahan pakka ei näy vielä. Nyt vähän ja näkyy. Vielä kierros mennä. Vielä kierros. Vielä kierros varmaan. Ei voi olla 2. Eikö me vaihdetakaan? Eikö tuo näyttää nyt niin hyvin menevän? Toivotaan, että tää oli oikea mitta. Olisiko siinä hyvä? Menisikö vielä yhden? Se aina vähän yllätä. Nää meni jo 2. Nythän arvaa. Nyt ne olis kohdalla. No niin, minkälainen tänne toiseen päätyy laitettu? Olikohan sinnekin suora? Tää varmistaa, mikä oli siellä yli. Tulipa kerrassa. Varmistetaan. Ei tullut yhtään. Tää Matti, jos hakkaisit välillä on. Eikä millään mennä seistä. Tässä. Hakkaisit sitä omaa. Katos. Heti alkaa. Katossa, kyllä se heti. Joo, Oikea kappaletta. Oikea kappale. Onko sä senkin rasvaa? Vähän rasvasista. Kuin vähän? Vähän se. Eihän tämä... Meneehän se.
siihen mennä. Oliko meillä työkalut siellä toisella? nehän on siellä valmiina. Kuvataan nyt teille, kun teitä ei oo kuvaa. Kuvataan vaan. Tää ei Teijo suostunut näitä pienempiä letkuja pyörittää. Ei oo tottunut. Ei mä noin. Letkuja. Sekaavu ollenkaan. Voisin mä kokeilla, että toisenpäin pyörittää. Kokeilko? Oi, nyt kuule kävi. Miten se heti hoksaa? Mitä? Mitä? Aina tulee, Matillakin kato, tuli hiki johtalle, kun se... Otapa ne mun vaatteet sieltä. Tarvitko sä paljon? Ei kun, ota ne mun vaatteet, mä lähden. Mutta ei vaikuta mun... Mitä sä sanot? Vetäviin pyöriin. Aha. Etu vai takapää? Pemari on neliveto. Onko se rasvattu? Rasvattu? Rasvattu. On. Tää menee niinkö rasvattu. Haluatko sä pyörittää tämä sitten? Mä voin lämmin. Missään. Missään? Niin, Jokke. Jokkeen jalloissa. Onko sillä pille? No niin, hei, nyt kun näytetään miten se... Pille tarvii. Onko sä urakkapalaka? En. Mennään niin joutu. Tekee vaan, ei lientää vaan. Vähän. Saadaanko se vähän kanista? Mä ajattelin mihin kohtaan kopataan, vaan veikko sä ihan pohjaa sitä. Melkein. Matti on tottunut. Voi sanoa, että ei ikään ei oo pohja. Eikö? Ja taas tänne. Vielä pikku. Onko siinä? Noniin, vähän vielä. Vähän vielä. Noniin, nyt meni jo. Kato, mulla jäi tuo verran. Mä vein vähän syvemmälle. Niin vei. Mutta mä vein tuo edellisen. Niin veikki. Tää korreloi sen. Oli ongelma. Tämänkö alas mä haluan tän tonne autoon sisällä, niin jos mä työnnän tän, niin tämä tulee pois. Nyt tämä tulee pois, kun tuo menee auto. Onko ne Matilla ne... Ai Silja. Ei mene. Okei. Ei oo. Puhu tuo. Mä. Mua kiellettiin puhumista. Likitetäänpä täältä pari henkilöä. Siitä eka ja siitä toinen. Mua ei mikitetä. Ei muakaan. Joo. Ei. Täällä kukaan päätä, että ketään mikitetään. Mäkään saanut päättää. Miksei sulla oo? No mä annoin sen jo seuraava. Ei sulla ollut tätä tässä. Sanoin jo sanottavan. Pitäisikö Vainiolle laittaa mikki? Pitäis. Jos mulle laitetaan, niin sillekin, koska me ollaan samalla työmaalla. Otapa Vainio mikki. En mä ota sitä. Kokeiliko sille letkun pätkältä, miten se kääntää? Äkää jututtaa Viljamia vähän kysymässä. Eikö se mene tuonne toiselle? Eikä Ville, et sä voi lähteä pois. Mennäänkö sä vähän laskia? Mennään. No niin. Olisiko se siinä? No onko se liittime? Älä aukas. Mennä. Ei tarvii. Tuota reikää muuttaa eri kohtaan tänne etemmäs. Mennäänkö mennä Voice of Finlandiin? No vielä ihan siihen. 90. Eli 88. Täällä on jätkät niin letkuhommia ja letkupassa. Hyvin meni. Tekeekö lenkki? Ei tee paljon lenkkiä. Onko täysin suora? Tähänkö toinen? Joo. Sitten katsotaan miten se onnistuu ennen kuin kehutaan liikaa. Jos sitä kuvataan, niin se onnistuu. Jos ei kuvata, niin ei onnistu. Todennäköisesti näin. Kokeillaan. Haetaan rullamista. En tiedä, mutta jos tarvii mekaanikkoja ensi kaudelle, niin kyllä näillä näytöillä niinkö... Tää on niinku autorakentaja. Niin. Kyllä tää kestää näyttää. Joo. Makia kuule mennä ensi kaudella niin päteihin, että katoppako on. Kyllä suittu lähettuneen. No. Pikkusenko tuli hyvä. Eipä siitä yksi moitittavaa kohta. Ei pysty. Ja tuo sauma on vähän, mutta se ei oo meidän tekemä. Aika hyvä.
Mustahan tuli oikeesti aika hyvä. Mutta sehän on kulumat mitattu ja kaikki on suunniteltu siihen ennen kuin ne on tehty. Siinähän joku meinasi tehdä hirmu virhe ja ajaa tuon niin halkiavun väärästä kohti, mutta onneksi siinä vähän neuvottiin. Hiljaiseksi veti. Joo, nyt että uudestaan niin saadaan nämä toisinpäin sitten. Ei mitään. Ei, mutta ihan tosissaan, niin eikö tuo aika jees? Tosissaan. Tää oli vähän sottaa tuonne, mutta se kuitenkin on niinkö, eihän sitä tarvitse siellä niinkö olla. Tämä pitää aloittaa tämä kertominen nyt ehdottomasti tästä. Viljami et Joel työ täällä eessä, eli kaikkihan on tehnyt näitä kyllä täällä, mutta ne oli sen verran ylpeitä tästä niiden työstä, niin aloitetaan tästä. Eli tännehän on tosiaan hitsattu nämä lähöt, eli täällä oli alkuperäisiä lähtöjä, niitä semmoisia, niin tähän on hitsattu nyt AN-lähöt tuohon ja tänne, jotta me saadaan AN-lähöillä kaikki. Niin ei tule sitten niitä lemmariliitoksia. Pojat käänteli nyt nämä alumiiniputket. Tuolta muuten tuo yksi kohta pitää vielä vinguttaa tuosta korvakosta pois. Niin tehty sillä lailla, että mahtuu nyt joka paikka ja mihinkään ei ota kiinni, eli ei pääse tärrään, mutta tuo pitää vielä vinguttaa tuolta veksi. Eli ne on siinä. Sitten seuraava. Täällä. Tässä on toinen vesiletku, joka menee nyt suoraan pumpulle. Eli se on laitettu. Tähän on letku tuossa maassa. Ja täällä on polttoainelinjat, on nämä päät tehty. Eli tähän tuli, meillä on niin hydroskanilta puristettavat tämmöiset liittimet, jotka saadaan näihin putkiin. Ja sitten on taas sen normaalit AN:t. Eli tässä tulee meneen toinen korkeapaineelle ja toinen sitten matalapainesuuttimille. Tai siis korjaan imusarjasuuttimille, ei matalapainesuuttimille, niin se on sama paine. Ja tää tulee menee sitten tosiaan siihen, mikä on tuo polttoaineen paineen sääji. Eli ne on veetty sinne ja nyt tuolla pohjoissa on kaikki. Että sen verran pitää vielä tehdä, että tuo pultti pitää hitsata tuonne sitten mutteri kiinni. Eli niitä ollaan tehty. Sitten se, miksi tässä kerrotaan tämmöisiä juttuja, on se, että me halutaan näyttää, että mitä me ollaan päivän aikana saatu aikaiseksi. Ja sitten kun me ollaan saatu jotain aikaiseksi ja me voidaan kertoa niistä, niin me saadaan teille materiaalle, että mitä me ollaan tehty. Täällä, kato näitä juttuja! Kato näitä juttuja! Eli täällä on nyt tämä meidän paine lähtee täältä, CFC-unitista, menee tästä polttoainesuodattimelle, polttoainesuodattimelta jatkuu tähän, ja tää on polttoaineen paineesääji. Ja täältä pääsee sitten, niin tästä lähtee ne molemmat, mitkä oli tuolla alhaallakin näkyy niihin rosteriputkiin. Tuosta ja tuosta. Ja täältä lähtee ylimääräinen, niin tää on paluu. Ja tää laitetaan sitten tuonne nippusiteellä näin kiinni. Niin sitten tulee viimeisen päälle. Täällä on alavesiletku paikallaan ja tästä lähti sitten toiseen niihin alumiiniputkista, mikä oli tuolla alhaalla. Tämä me tehdään vielä isommaksi tämä reikä tästä. Tähän voidaan sitten tehdä semmonen alumiinikaulus, joka voidaan pultata ja ottaa pois. Eli tehdään niittimutterit tuohon ja sitten siinä on semmonen kumi, niin me saadaan tämä tiiviiksi. Tämähän on paloseinän takapuolella, eli tää ei kuulu olla niinkö täysin tiivis, eikä tuu olehenkaan ihan 100% tiivis. Mutta on se kuitenkin parempi, että tänne nyt hirviästi ei lennä. Täältä tulee vielä, täältä lähteen ylhäältä, niin tulee menee siihen toiseen letkuun sitten. Eli meillä rupeaa kohta jäähytysjärjestelmään täysin valmis. Me joudutaan tehdä vielä paisuntasäiliölle lähtö täältä, eli tulee niinku ilmaus tuolta ja sitten tulee paisuntasäiliön lähtö hitsataan johonkin tähän syyläriin. Ja ne on tosiaan samalla puolella, kun olen aikaisemminkin kertonut siitä, että meillä on tää syyläri on. Eli se tulee menehen, kun se kuuma vesi tulee, niin sehän tulee tänne, niin se lähtee tuolta ja menee tuonne ja kiertää tuolta ja tulee tänne alas. Sen takia, koska tänne on hitsattu tää välille. Niin se on siinä, on viimeisen päälle. Täällä on tää tankkausjuttu, niin sitä ei ole vielä tökätty paikalle. Huohotus on täällä, eli tää huohotus pitää tulla korkealle sen takia, että jos me tankataan tosi täyteen ja meillä on näin korkea tää tankkausletku, niin sehän pitää se huohoti olla korkeammalla. Sen takia, ettei sitä huohottimesta rupea tulee se polttoaine. Niin semmosia ollaan saatu aikaiseksi. Me otettiin se tiimikuva ja mä voin laittaa se tiimikuva siihen, sitten tuli tämmönen. Eikö ollut hieno kuva? Nyt meillä on tiimikuva. Panu vaan uupuu sitten. Seuraava. Nuke Performance Parts from Finjector. Suuttimet on tällä kertaa, niin tässä on hyvä tässä S58, niin tässä on tässä imusarjassa valmiiksi oli niinku paikat imusarja suuttimille, eli siellä on BMW-insinöörit erittäin viisaita ollut. Ne oli alakuussa, niin ne piti porata läpi, ja sitten kun on porattu läpi, niin ne tulee näin. Meille valikoitu suuttimiksi, muistaakseni, no 1300 ja 1500 sen väliin, mä en nyt ole ihan 100 varma. 1383 olisiko ollut. Se voi olla semmonen, mutta se on hyvä siitä, että kun mä kysyin vaan suoraan, että minkälaista sinne kannattaa laittaa, niin mä sain oikean vastauksen, niin ei tarvinnut miettiä. Eli mä tiedän, että mulla on nyt oikeat. Täällä on tehty kiinnikkeet, täällä näin, eli se on tuolta ja tuolta.
Tämähän olisi ollut hienomman näköinen kuin taas tää suutinkisko toisinpäin. Tää on M50 Pemarin tää suutinkisko, eli tässä on sama suutinkisko jako, mikä on M50. Niin se on tarkoitettu toisinpäin, mutta tässä se piti laittaa näin päin. Pieni juttu, ei haittaa. Oikein hyvä, että saatiin näin. Tänne tulee meillä tuluppa päähän, eli meillä tulee suutinkiskot molemmat päättyviä tukkeja. Niin se tulee sillä lailla. Ja nämä on tosiaan suuttimiina niinkö 14 milliset nämä molemmat päät, mutta sitten on pitkä ohut kärki. Ja täällä on tämmönen adapteri. Ja tää on nyt jämösti tässä kiinni ja hyvin. Ja nyt pysyy suuttimet. Ja tää on myös sitten tärkeää, eli nämä on tähän suutin kiskoon tänne, niin täällä on tämmöiset hologit, niin ne on laitettu tuonne. Ja sitten tämä pitää myös paikalla, eli näissä on tämmöiset sokat. Niin vaikka meillä lähtisi tää suutin kisko irti, niin suuttimet ei lähde pois. Ja silloin ei voi tulla semmoista hirviää polttoaineongelmaa, että siitä lentäisi. Mutta tämäkin näin tuli eteenpäin, niin tämäkin päästään laittaa. Eli nyt on semmoinen tilanne, että me päästään tekemään meidän suutin polttoainepuolen letkut loppuun seuraavalla kerralla. Kiitos näkemiin.